Paljaselkäkengät. Hyvä vai huono idea? Tämä on kysymys, mikä mulla tulee aika usein asiakkailta. No, niin kuin kaikilla asioilla meidän elämässä, niin myös paljaselkäkengillä niillä on hyvät ja huonot puolensa. Mä jakaisin paljaselkäkenkien hyvät puolet 3 osaan. Ensimmäinen ja mun mielestä tärkein on se, että paljaselkäkengissä tyypillisemmin kuin muissa kengissä on paljon leveämpi kärki, mikä tarkoittaa sitä, että sun jalkaterällä ja sun varpailla niillä on tilaa päästä levittäytymään tällä tavalla. Ja ongelma nykykengissä tyypillisesti on se, että ne puristaa sun varpaat yhteen. Ja meidän jalka, niin kuin mikä tahansa muukin asia meidän kehossa, niin se adaptoituu siihen kuormitukseen, mitä me sille annetaan. Ja jos me ollaan vietetty meidän koko elämä kengissä ja saatu tuhansia, kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia askeleita kengissä, jotka rutistaa meidän varpaat tällä tavalla yhteen, niin meidän varpaat adaptoituu siihen ja ne käytännössä pysyvästi muovautuu semmoisiksi, että ne on yhdessä. Ja me vietetään meidän koko elämä kävellen semmoisilla kengillä, mitkä rutistaa meidän varpaat yhteen. Ja tämä on vähän niin kuin semmoinen negatiivinen adaptaatio. Hyvä puoli numero 2. Paljaselkäkengät on useimmiten erittäin joustavia. Eli jos sä otat sen paljaselkäkengän, niin sä käytännössä pystyt rutistamaan sen kasaan. Siitä voi nähdä, että kuinka joustava se on. Ja tämä on hyvä ominaisuus sen takia, että meidän jalkakin on erittäin joustava sen liikkeissä. Meidän jalka pystyy toimimaan, tai jalkaterä pystyy toimimaan ikään kuin iskun vaimentimena aina kun me otetaan askel maahan. Ja se pystyy muokkautumaan myöskin jäykäksi vivuksi silloin, kun me työnnetään askel eteenpäin. Kun me työnnetään eteenpäin itsemme, silloin meidän jalkaterä on supinaatiossa. Kun me otetaan askel alas, niin silloin me tehdään pronaatiota. Ja meidän jalka koko ajan vaihtelee näiden kahden välillä, kun me kävellään. Ja se on tärkeää, että se meidän kenkä pystyy antaa meidän jalan tehdä nämä molemmat liikkeet. Siitä tietää, että on hyvä kenkä.